Hello everybody and welcome to In My Friend Leimu ja mä en puhu englantia. Hei hei! Leimustele! Oppan leimustail. Leimustail. Siis teetkö sä tällaisia videoita, jossa sä kuvaat toisia ihmisiä ja sitten sä laulat jotain Oppan leimustailia? Itse asiassa mun piti eka tehdä pelikanava. Pari peliä tuli. Sitten videota ei oo tullut peleistä pitkään aikaa, niin arvaa mitä. Sun pitäis hankkia sellainen mistä toi kunnolla niinku saa kuvattua. Niin, tää on tosi huono kamera. Koska tää on mun kännykkä. Niin sellainen, mistä voi kuvattua, että se näyttää niinku sen koko ruudun. Webcami. No en mä tiedä, onko se webcami. Siellä ovat Pokemon Go'n pelaajat. Tosissaan. Sä kuvaat toisia ihmisiä nettiin. Mitä? Minä olen badass. Minä en saa näyttää omaa naamaani, mutta keksin miten näytän. Jaha. Ja tuleeks meidän bussi? Mä katon kelloa. Kello on 4 yli. Hei, nyt mä vahingossa tarkensin sua. Aha. Hashtag peukutus. Hän on Instagramissa hashtag peukutus. Joo. Seuratkaa häntä. Mä en tiedä Eikä seuratkaa nimellä Leimukiuru Instagramissa. Nimellä Leimukiuru. Joo. Seuratkaa sitä. Yhteen. Pienellä. Okei. Hyvä tietää. Joo. Ja jos joku ei tiedä... Häh? Ei. Ei? Spell the Pokemon Go. Häh? Spell the Pokemon Go. You play Pokemon Go. Yes. Yeah. Oh, Yeah. Which team are you? I'm Team Mystic. Yes, place a Pokemon here because I placed two Crown 5. Then you can place a Pokemon. Ah, okei. Okay. You can place it. Yeah, okei. Thanks. Bye. Tässä koeteltiin äsken Nuutin englannin taitoja. Joo, koeteltiin Siis hyvin. tossa oikeesti tohon justiin tätä enkkua tarvitsee. Onneksi hetkonen, oliko sä tarvitset siis? Joo, mennäänkö tänne? Bussi tulee tähän. Okay. Teit meistä kauniin triplasipulihampurilaisen. Mutta video loppuu tähän. Loppu vai? Oppan leimustail. Hyvästi.